Nyt ollaan livessä naisten ykkössarja Lempovolley Vovo Akatemia. Täällä tehtiin historiaa. Lempo otti ensimmäisen poittisen naisten ykkössarjassa eri 3-1. Siinä on päävalmentaja Jani Huurne, päällikkö Viivi Huurne ja parhaana palkittu Nea-Maria Joki. Aloitetaan Viivistä. Mitä sulla on päällä ja miksi? Meillä on tämmöinen joukkueen oma palkinto. Ihan hirveän mukava kypärä ja perustelut saa aina edellinen päättää, mitä tänään sai apteeni. Että Liisalta voi sitten kysyä, että miksi mulla on nää päällä, kun mä en itse ole ihan varma. Todennäköisesti pelästä aika hyvä pelin tuo liberon paikalla. Nea-Maria, taas on 26% tänään yleispelaajana. Oot LP Kangasalon pelaaja, pelaajista kehityspelaajan kaksosedustuksella. Minkälaista ei tänään pelata Lempopaidassa? No, oli ihan mukavaa kyllä pelata ykkössarjaa ja YP-paikalla ja näin uuden joukkojen kanssa. Mukavaa oli. Miten oma peli meni? Ainakin pisteiden valossa aika mukavasti. No ihan hyvin, että joitain semmosia heikompi hetkiä ehkä siellä VO-puolella tuli, mutta sitten se pysyi kuitenkin suurimmaksi osaksi ihan hyvin kasassa ja tuli ihan hyviä hyökkäysratkaisuja. No Jani, paketoi peli. Missä tänään onnistuttiin? No tietysti, koskaan ei voi väheksyä sitä, että vähän voitto lämmittää. Vaikeeksi me tehtiin se tänäänkin itselle ja kyllä se niinku, kun se semmonen voittamisen pakko menee tuonne riittävän syvälle korvien väliin, niin vaikeeta se on, että kyllähän tietysti ne ja toi tänään onneksi meille semmoista tasaisuutta tohon ja semmoisiin vaikeisiin hetkiin ratkaisuita. Toka erä oli ihan hyvää peliä. Vastaanotto meillä kesti kyllä oikeastaan koko pelin kohtuullisen hyvin, että se passipelin kanssa oli vähän hakemista siinä ja tässä nyt oli semmoisia pitemmän tähtäimen peluutusajatuksia taustalla, että minkä takia ei ehkä vaihtoja tehnyt niin aikaiseen kuin olisi pitänyt tehdä, mutta hyviä puolustuspalloja, että torjunta oli se mihin ei oikeastaan sellainen voi olla tyytyväinen, että liikaa niin kuin jäi. Tehtiin kaksi erillistä torjuntaa ja sitten se haastopuolustusta kyllä aikaa jo. Kaverin peli oli kumminkin kohtuullisen simppeliä verrattuna esimerkiksi mitä Joensuun myllyssä oltiin, niin siihen nähden olisi pitänyt kyllä pystyä paremmin toi torjuntapuolustus pelaamaan. No Viivi, kerro kuinka iso ja tärkeä voitto tämä oli. Aika hyvät tuuletukset tuossa oli pelin jälkeen joukkueella. Henkisesti tosi iso voitto. Että nyt on niin sanotusti käärmeen kaula katkaistu tai kamelin kaula, mikä lie, mutta kaula on niin joka tapauksessa katkaistu. Niin nyt on ehkä helpompi lähteä seuraavaan peliin, kun ei tarvitse puristaa ihan niin paljon kuin elämässä. Hyvä, kiitoksia. Ja vielä Live-seuraajille ensi viikon sunnuntaina Lempovolley viesti täällä Hakkarissa.